on lauantaina, lähdetään Pietarsaareen Peffiä vastaan pelaamaan. Ja tuota, Peffi on sillä nyt yksi peli kuitenkin pelattu niitä vastaan, että tietää vähän niiden taustaa ja miten ne pelaa. Ja niillä on ihan kuiten suhteellisen hyvä joukkue, vaikka nyt onkin sarjataulukossa hännillä. Että tuota, mutta se on hyvä liikuttava joukkue ja niillä on hyvät maalivahdit. Ja tosi hyvä porukka kaiken kaikkiaan, ettei se sarjataulukka aina nyt välttämättä niin sitä koko totuutta kerro siinä. Että mutta kuiten lähdetään hakemaan sitä 3 pistettä sieltä ilman muuta, että me lähdetään 17 tytöllä lähdetään liikkeelle ja, tuota, ja tuplapelireissu, niin paljon täytyy olla pelaajia mukana, että jaksetaan pari peliä tahkota tuollakin reissulla ottaa. Voittoa ilman muuta lähdetään hakemaan. No sunnuntaina on Kauhajoella sitten Kanua vastaan peliä. Se on meille kaikille täysin uusi tuttavuus, että siellä ei ole oikeastaan tuttuja pelaajakaan sillä, että me ei paljon siitä tietä siitä joukkueesta, että se on ihan uusi tuttavuus ja ihan kiva lähteä sinne pelaamaan, mutta tieteen Pietarsaaren peli takana, niin varmasti voi olla raskasta jalkaa osalla porukkaa, mutta tuota, niin kyllä me lähdetään taistella ihan tosissaan sielläkin, että kyllä meillä saumat varmasti on.